nimittäin pitkään Virotala näkee, että mies on täydellisesti tehtävänsä tottunut. 4 kertaa hän on tullut maailmanmestaruuteen. Ja nyt todella vedetään kovaa vauhtia. Nyt vedetään huikeaa vauhtia. Ja 23 sekuntia mennyt tässä vaiheessa. Nyt ollaan kärkiajassa. Ja taisto tulee sieltä erittäin raivokkaasti. Ja nyt on nimittäin askelissa semmonen teho, että otetaanko ykköstila jälleen kerran Suomeen. Hyvä puolisen matka, se tullaan taisto tulee erittäin hyvän voimaisen näköisenä. Joni antaa sinä erittäin hyviä käytöstuksia. Nyt mennään kohti tuolta kääntöpaalua sieltä oikein hyvän voimaisen näköisenä. Väliaikaa ei tiedetä, mutta se nähdään sitten lopulla. Tuolla tulee ja sitten tullaan käännökseen ensimmäiselle koivalle. Esteleville tulee taistuttamaan yli. Siinä ei Pasari hirveästi Virotalla. Tuli päivällä. Hyvä ja huiva päälle. Se on kova aikaa. Tulee toinen juttu siinä. Uutena metriä kun Mitä kertoo kello? Kenenkä kello kertoo alta minuutin? Oliko tarjolla mitään? Ei ollut alta minuutin, mutta se on siinä kintaalla. Siinä minä, jos täällä katsomossa olisi alta minuutin kello. Ei ollut. Yritettiin saada pikkusen, katsotaan miten käy. Hiukille se menee joka tapauksessa, nimittäin loistava juoksu. Ei minkäännäköistä takertelua siellä ollut, mutta mikä oli kokonaisaika sitten kaiken kaikkiaan, mitä tapahtuu? Nyt lasketaan ihan niinku todella sekunnin sadasosia tuolla. Kuinka se on virallinen aika, ei voi vielä kertoa. Nyt on tarkkaa 6 käsi ja käkikelloa siellä on nimittäin tuolla ottamassa aikaa. Katsotaan kuka sitä kukkuu ihan ensimmäisenä. No niin, nyt katsotaan tarkkaan. Tämä aika on nimittäin niin tiukalla, että nyt ei sanota mitään. Tänä vuonna tulokset ovat seuraavanlaiset. Hopea-aika on 1.05.24, voittoaika on 1.05 tasan, eli vain parikymmenestä eroa. Ja maailmanmestari tänä vuonna on Taisto Miettinen. It was near. Se oli lähellä. Ihan Ensimmäinen Taisto Miettinen on They are fast. Eli 24